Tervetuloa muistojen valtateille. Kuljettajananne toimii Petri Himmeä. Smörgås ja tervetuloa taas jälleen kerran muistojen valtateille. Tchuk tchuk! Tämä on juna tai rekka tai ihan mikä tahansa auto tai kulkuväline, mikä te itse haluatte sen pienessä päässäni kuvitella. Mä oon taas täällä vanhempien kämpässä, tai taas viime kerrasta onkin aikaa. Mä edes muista, että koska mä viimeksi kuvailin muistojen valtatiet nimistä vlogautusta, mutta siinä kuitenkin käytiin läpi vähän tämmösiä meikäläisen lapsuudesta ja nuoruudesta koostuvien asioiden esittelyjä. Tulipa taas jotenkin oudosti sanottua, mutta mennään sillä. Mä en tiedä, kuvata mitään uudestaan, joten mennään sillä, mitä tässä nyt syntyy. Siitä on taas niin pitkään, kun mä oon viimeksi ollut vlogauttelemassa, joten tää nyt voi olla tämmöstä hapurointia, niin kuin se nyt tuntuu olevan. Mutta joo, mä oon täällä vanhemmilla, ne ei oo himassa. Ja mä käytin tilaisuuden hyväksi tulla pesee pyykkiä. Mulla on omaa pyykinpesukonetta. Mä yleensä käyn tuolla mun taloyhtiön tiloissa on pesumahdollisuudet. Siellä on ilmasta pyykinpesuhommaa. Ja mulla on niin skidi mini tämä kylpyhuone, vessa, viritelmä, että mä en oo sinne jaksanut hommata mitään omaa pesukonetta. Joten tää käy hyvin tälleen, että mä voin käydä mun taloyhtiön koneilla tai sitten mut se fajohimassani täällä. Mut anyways. Joten nyt kun minä vahdin tuota pesukonetta, siinä rumpassa kestää joku parisen tuntia, niin mä ajattelin, että miksipä en ottaisi videokameraa mukaan ja kuvaisi taas yhden ihanan muistojen valtatiejakson. Niin kauan kun näitä vielä tai näihin löytyy aiheita tehdä, niin meikäläinen tekee. Mut saa nähdä, että miten on maistiaiset. Mutta tässä tämä veijari, mikä tässä mun vieressä istuu, ei oo ihan mikä tahansa nalle. Tää ei oo mikään Rasmus-nalle, tää ei oo Uppo-nalle, tää ei oo maailman vahvin nalle, tää ei oo super-nalle, tää ei oo nalle puh, vaan tää on yksinkertaisesti maailman kovin nalle. Koska silloin kun mä tän nallen sain, se oli jouluaatto 83 ja mä oon syntynyt elokuussa. Joten voitte laskea siitä, että kuinka vanha sälli mä oon silloin ollut, kun mä oon tän pahiksen saanut, ja tää on verrattain hyvässä kunnossa, tää ei oo ikinä ratkennut mistään. Ja tää on ollut kyllä rakas uninalle silloin lapsena. Ja nyt lähinnä vaan hengailee täällä mutsi ja faijen kämpillä, ja sitten systerin muksut aina retuuttaa tätä. Tosin nekin alkaa olemaan jo siinä iässä, että ei niitäkään enää niinku perusnalle kiinnosta. Mutta silloin kun ne oli paljon pienempiä, niin silloin tää kyllä kulki mukana heidänkin seikkailussa. Mutta vanha kunnon nalle. Nalle tässä näin istuu hostaa meikäläisen kanssa. Ja aivan ensimmäisenä haluaisin näyttää hieman valokuvia. Tosiaan nallen sain joululahjaksi ja täältä nyt kurkataan sitten muutamia hienoja valokuvia. Tuossa on esimerkiksi näette minut, mun mutsin ja tuon samaisen nallen. Ja pallon näköjään kiinnostaa enemmän kuin tuo nalle, mutta se on jouluaatto. Mä oon tosiaan niin vanha fartti, et jopa vittu joulupukki on näyttänyt pelottavalta. Siis tsiigatkaa vähän. Ei mikään ihme, jos niinku muksulle tulee traumaa ton näköisestä joulupukista. Herran jestas sentään. Kiitos Coca-Cola, kun loit meille semmosen ihanan punaiseen nuttuun pukeutuvan, iloisen, nauravan joulupukin. Kaksi peukaloa ylös, nimittäin tommonen 80-luvun Suomen joulupukki on aikas pelottavaa settiä. Ja sinne näette meikäläinen tämmönen pystytukka ollut aina. Kyllä siellä on tukka pystyssä. Se on mun hiukset on tykännyt elää ihan omanlaista elämää aina. Tuollainen pystytukka mä olin aina kun meno alkoi käymään kovaksi ja meininki oli hikistä, niin silloin aina frisyyri lävähti yläviistoon ja sieltä sitä ei saatu sitten mitenkään alas. Mut joo, siitä mennään pikkusen matkaa, rullaillaan tätä meidän pientä siirtymäkapselia eteenpäin ja päästään aboutsia pikkusen yli 10 vuoden aikaisiin tapahtumiin. Jumalauta. Siellä on päivämäärä oikein 1.6.93. Ja kuten huomaatte, Terminator oli kuuminta shibautusta ikinä. Tää on Photoshop, joka on
Planet Fanfan nimisessä keravalaisessa sisähuvipuistossa tehty. Tätä huvipuistoa ei ole enää olemassa. Pennut ei todellakaan muista tätä. Tää ei kovin montaa vuotta ollut. Gladiaattorit TV-sarjaa kuvailtiin muun muassa täällä Planet Fanfanissa. Ja mikäli mä nyt oikein muistan, ja muistakaa nyt tää, että nää ei oo... mä en oo lukenut mistään nyt. Mä olisin varmaan kännykällä pystynyt lukemaan kaikki datat ja faktat niin kuin ne on, mutta tää tulee nyt mun päästä, joten se voi olla, että mä muistan väärin tai jotain asioita, niin älkää nyt ihan kuunnelko tätä tai nakuttako kiveen, että näin tämä asia on. Mutta käytännössä mitä mä muistan, niin Planet Fanfan taisi olla Renny Harlinin tämän suomalaisen Hollywood-näyttelijä kuin ohjaajan viritelmiä ja käsittääkseni muistaakseni myös tämä Gladiaattorit-sarja, niin hän toi senkin niinku Amerikoista tänne meidän Suomen maahan ja alkoi pyörittämään. Tässä on itse asiassa Vääpelin nimikirjoitus myös. Vääpeli, mikäli on hän miehen oikea nimi, ei mitään hajoa, mutta siis se oli hieno, toi oli luokkaretki Planet Fanfaniin, kun toi on otettu 93, eli mä oon ollut kolmosella suurin piirtein. Ja luokkaretki tosiaan Kervoohon, Keravalle, sisähuvipuisto. Siellä oli jopa, siellä oli sisällä tämä vuoristorata kierteli pitkin seinää ja se meni siellä kaikennäköisissä tunneleissa. Ja harmittaa itse vielä tänäkin päivänä, että mä en ikinä sillä ratsastanut, koska mä en oo ikinä ollut missäkään huvipuistolaitteessa. Mua itse asiassa kuumottaa, mun pitäisi lähteä Soikun kanssa testaamaan Linnanmäellä sen niminen laite kuin Ukko ja mua kuumottaa aivan saakelisti. Elämäni ensimmäistä kertaa menen huvipuistolaitteeseen, niin mua pelottaa. Ja Soikku sai mut ansoitettua siihen. Ilkeä ihminen, ei vaan ihana ihminen. Mut kuitenkin jatketaan tästä vielä. Planet Fanfanilla tosiaan oltiin ja siellä oli sitten semmonen kuvaotto. Se maksoi jotain. Totta kai eihän mikään ole ilmasta tässä maailmassa. Ei mikään, ei sinä vlogit. Tää maksaa teille, ei vaan näin. Tää ei maksa teille yhtään mitään. Tää on vielä ilmasta. Ja tulee pysymäänkin ilmaisena niin kauan, kun se on minusta kiinni. Mutta siellä sai valita, että minkälaiseen kuvaan oma pärstä tulee. Ja totta kai, koska Terminator oli pahinta ikinä, niin Terminatorin kroppaanhan se pienen Petrin naama sitten sijoitettiin. Ja tsiikatkaa tota tukkaa! Toi on niinku jumalauta... Tää on niinku emo ennen koko emoskeneä. Silloin kun mä hommasin mun ihanaiset dreadlocksit, niin se oli käytännössä se mun syy oli se, että kun joka paikassa aina puhutaan sille, että sinulla pitää olla hyvä syy, että sinä hommaat itsellesi loksit, että hyvä syy ei ole se, että sinä haluat naisia tai jotain. Mun mielestä se onhan paska puhetta, että ei mun mielestä mikään hiustyyli tarvi mitään syytä. Ja munkin syy oli se, että se on ainoa hiustyyli, mitä mulla ei ollut. Mulla on vittu ollut tämmönenkin letti joskus. Mulla on ollut pitkä takatukka, mulla on ollut vaikka mitä, irokeesista lähtien, kaljut, siisti miesten tukka, ihan mitä tahansa ollut. Ja jotenkin, niin kuten tästäkin näkee, mä oon ollut aina semmonen jävä, että mä oon aina halunnut näyttää hirveän poikkeavalta. Poikkeavalta muut, niinku, että mä en halua näyttää niinku muut ihmiset. Ja mä oon myös uskaltanut ihan skinistä asti olla täysin erilainen kuin kaikki muut. Se vaan johtuu siitä, että mulla on aina ollut niin rautanen itsevarmuus, mitä ei oo pystynyt järkyttämään mikään sana tai mikään teko. Ja se ei oo niinku sairaaloisen vahva, että mä niinku ylpeilisin hirveästi, vaan että mä pystyn olla mitä mä haluan olla ja uskallan näyttää siltä miltä mä haluan näyttää. Ja se on oikeastaan ollut niinku yksi hienoimmista asioista niinku tässä mun elämässä, se just että on aina niinku löytänyt sen hetkisen oman itsensä, koska musta tuntuu että ihminen koko ajan muuttuu hirveän paljon, niin se ei voi ikinä löytää sitä, että millainen sen kuuluisi olla niin kuin aina. Vaan ihminen muuttuu, niin siksi se pitää aina niin kuin olla semmoinen oma itsensä, kun hän on sillä hetkellä. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että mä oon aina uskaltanut näyttää sen ja olla sitä, mitä mä oon. Ja mä haluaisin, että hirveästi moni muukin ihminen
mikä kamppailee just jonkun identiteettikriisin kanssa, että oli se mitä tahansa, mitä ei uskalla näyttää, niin ei muuta kuin tuhannesti voimia sinne. Se ei välttämättä ole helppo juttu, jos ei ole kovin itsevarma henkilö, mutta lähtee vaan tekemään sitä omaa juttua, niin se lähtee. Nyt taas vähän niinku kadottiin tonne sidetrackeille, mutta ei se mitään. Planet Funfun oli kuitenkin hieno mesto, vaikka meikäläinen ei ole koskaan huvipuistosta dikkaillut. Se oli kuitenkin hemmetin hieno päivä. Siellä saatiin nähdä gladiaattoreita, mitkä oli siihen aikaan niinku siis superstaroja meille lapsille. Me katsottiin joka ikinen päivä, kun se tuli se ohjelma, niin napitettiin niinku nenäkin telkkarilinssissä ja katsottiin gladiaattoreita. Ja koska siellä myös kuvattiin gladiaattoreita, niin siellä oli niinku niitä lavastesettejäkin. Siellä saa ampua esimerkiksi tennispallotykillä, koska siellä oli semmoinen tehtävä, että siellä oli semmoisia esteitä ja ihmisten piti sieltä, niinku, tai niiden kilpailutti piti päästä sinne se tykin luokse ja painaa jotain nappia tai jotain, ja se tyyppi ampui tennispallotykillä. Sillä tykillä sai ampua sinne takaseinään, mikä oli huikeinta ikinä. Planet Funfun, ai miten ihania muistoja. 10 vuoden takaa, herra jumala. Siis miksi mä puhun 10 vuodesta, koska totuushan on 20 vuotta. Mä oon puhunut koko ajan 10 vuodesta, se on 20 vuotta. Melkein toi matikkapää toimii, siitä on niin pitkä aika, kun mä oon viimeksi ollut koulussa, niin ei ihan toimi. Eli 20 vuotta. Pahoittelen. Mut joo, siis muistan kyllä sen päivän kuin eilisen. Jotenkin on hemmetin hankala kuvitella, että siitä on jo 20 vuotta aikaa. Damn. Mutta on taas aika nostaa kytkintä ja mennä taas aikajanassa hivenen eteenpäin. Nyt en muista vuotta, olen hyvin pahallani, mutta tää on kuitenkin näitä 90-luvun puolia. Koska aika nuori kloppi oli silloin vielä. Ja me oltiin Fajan kanssa Mazda-autoliikkeessa ostamassa uuden vuoden ilotulitusraketteja. Se oli vielä sitä aikaa, kun myytiin kuulkaa kiinareita. Oli semmosia tykäreitä, semmosia isoja punaisia pötköjä, mitkä räjähti aivan saatanan kovaa. Kiinaritkin oli vielä kunnon kiinarit, nekin räjähti kovaa. Sitten oli semmosia mustia kuulia, nekin räjähti kovaa. Ja siis käytännössä niin kuin kaikki paukut räjähti. Nykyään ne on vaan suhisevia ja ampuu jotain valopalloja. Mutta silloin niiden valopallojen säästyksellä oli myös aivan tautisia pamauksia. Ja tämä oli myös sitä aikaa, että niin kuin lapsille luovutettiin. Se oli ihan normaalia, että 10 vuodesta eteenpäin, niin skidit juoksenteli uuden vuoden aattona tuolla. Niillä oli muovipussit täynnä kaikennäköisiä ilotulitteita ja ne räjäytteli siellä menemään kaiken näköistä. Me ei ikinä tehty mitään pahuksia sitten niillä pommeilla, ei koskaan. Ikinä ei olla tuhottu yhdenkään ihmisen omaisuutta, ei koskaan. Mut joo, siis se oli ihan normaalia, että vanhempien kanssa käytiin ensin hakemassa ilotulitebläjäykset ja sitten sitä vaan kuumoltiin se pari päivää, että pääsee jyskyttelemään niillä. Ja jotenkin siis siihen aikaan niin kuin toi joulun, tai joulukuu oli niinku parhainta ikinä, se oli periaatteessa yhtä juhlaa. Ensin se, niinku, se alkoi jo varmaan niinku marraskuun lopulla, mutta oikeastaan vasta siinä niinku ensimmäinen päivä joulukuusta, kun silloin saa avata sen oman kalenteriluukun. Mä olin siihen aikaan vielä niin allerginen suklaalle, että mä en ikinä saanut suklaakalentereita, mutta mä olin tosi tyytyväinen kaikkiin kuvakalentereihin, koska silloin oli kaiken näköisiä hienoja roopeankkoja, että veti jostain vivusta, niin roopeankan kädet ja jalat liikkuu. Ja mä olin niin iloinen niistäkin. Niin jotenkin se alkoi aina siinä vaiheessa, että kun se ensimmäisen luukun avasi silleen, oh damn, nyt se on tulossa maailman parhainta aikaa, ensin tulee jouluaatto, saa hemmetisti lahjoja, tai no ei nyt hemmetisti, mutta siis saa uusia leluja, koska niitäkään ei kovin usein niinku tullut, ja samoin niinku, tämäkin oli sitä aikaa, kun meikäläisellä oli jo toi Nintendo Entertainment System, eli NES, eli mahdollisesti jopa uusi peli oli tulossa nyt jouluaattona. Ai että niitä odotuksia, jos vuotena sai 2 videopeliä, kuvitelkaa 2 videopeliä. Oi sitä aikaa, nykyään tulee näitä Steamin aleja ja ihmiset ostaa pelejä, joita ne ei tule ikinä edes pelaamaan. Niillä on Steam-kirjastossa 100 pelejä, mihin ne ei olisi koskaan koskenut. Ja meikäläinen saa muksuna 2 peliä vuodessa, ja anna olla, kun se toinen pelistä tulee Rush and Attack, niin sitten satanaan paskaa peliä, sit pelattiin se 1,5 vuotta. Hampaa tirvessä. Totta kai kaverilla oli pelejä, kaverit tuli kylään ja lainailtiin kaverit pelejä ja tälleen näin, mutta ja eräältäkin saa vuokrattua pelejä. Mutta me puhutaan nyt niin pienistä luvuista.
niin pienistä luvuista videopeleistä. Nykyään on, sä menet nettiin, niin sä voit pelaa selainpelejä, sä voit mennä Facebookiin pelaa pelejä. Emulaattorit, pystyt löytämään vaikka kaikki NES-pelit sun koneelle ja pelailla niitä. Asiat oli hyvin, hyvin erilaisia. Mutta kuitenkin, nuori poika olin, ja ilotuliteita oltiin menossa ostamaan Matsuda-liikkeeseen, koska siihen aikaan oli kovaa kilpailua, että mistä niitä pommeja käytiin ostamassa, ja semmosia pienenlaisia vetonauloja myös oli aina. Ja Matsudalla oli semmoinenkin vetonaula kuin Vesa-Matti Loiri mahtavassa Uuno Turhapuro-hahmossa. Check them nimikirjoitus Uuno Turhapuro Petrille. Ja täällä tapahtui semmoinen asia, mikä ei tänä päivänä menisi ikinä läpi. Se ei koskaan menisi läpi. Me oltiin siinä, Uuno oli heittänyt jotain läpyskää. Siinä oli aika paljon ihmisiä. Niin kun, siinä sai käydä hakemassa tämmöisen kortin, mihin se väänti nimmarin ja omistuskirjoituksen. Sitten siitä siirryttiin siihen viereiselle tiskille, että osteltiin sitten niitä pommeja. Tässä oli semmoinen pitkä tiski, että siinä oli niinku Uuno tässä ja sitten tässä myytiin pommeja. Siinä oli niinku kaksi jonoa. Ja me oltiin sitten ostettu meidän setit siinä, oltiin lähtemässä, niin Vesku Uunona, tietenkin se oli in character, niin vinkkaa, hei poika, tuus tänne. Ja meikäläinen semmonen pieni naskali, aina rakastanut Uuno-leffoja, ja mä olin muutenkin ihan jippunut, kun pääsi näkemään itse Uuno Turhapuron. Menin sitten, että mitähän miehellä on asiaa, niin se lämmäsi mulle niinku paketillisen kissanpieroja, semmosen, missä on niinku miljoona niitä. Lämmäsi semmosen käteen ja sanoi, että hyvää uutta vuotta. Ja nykyään toi ei enää niinku mitenkään menisi läpi, että on joku vetonaula ja sitten antaa skidille tosta vaan niinku ilotuliten raketteja. Että ole hyvä, ota siitä tällaisia pommeja. Nykyään se on suuri rikos, jos vanhemmatkin luovuttaa lapsilleen jonkun tähtisäde tikunkin, kun sekin on joku K-18, niin siitäkin voi tulla sanktioita. Niin. Tää oli hienoa aikaa 90-luvulla. Jotenkin niinku, siis totta kai se on ihan hyvä asia. No meille ei ikinä sattunut mitään, mutta kyllähän silloin kun pommit räjähti kovin ja muksut veteli tuolla omin päin keskenään säkit täys ilotulitteita, niin kyllähän siellä sattui ja tapahtui ties kelle vaikka mitä. Tosi meille ei koskaan mitään, mutta onhan ne vissiin noi vahingot sitten sen jälkeen hyvin paljon laskenut, kun noi tommottiin yltiömäisesti maassa räjähtävät paukut poistettiin. Se on totta kai huono homma kyllä, mutta tai siis huono homma, että ne poistiin, mutta hyvä homma, että taas niin kuin nämä vahingot ovat sitten, tai henkilövahingot ja ehkä aineellisetkin vahingot on minimoitunut sen jälkeen. Mutta 9-luku, se oli hienoa aikaa. Silloin kyllä lapsille tökättiin K-18-leffoa, että joo, kato. Meilläkin oli filminetti. Mä nauhoitin aina öisin videokaseteille kaiken näköiset raakapläjäykset, mitä oli. Sitten me kavereitten kanssa katsottiin niitä, ne oli ihan normaaleja. Joskus meni yöunet, ja silloin ne meni. That's no big deal. En näe siinä jotenkaan mitään ihmeellistä. Koko ajan tää maailma on vaan menossa semmoseen hyysäävämpään suuntaan. Mennään eteenpäin. Mulla ei valitettavasti ole mun ihan ensimmäistä kännykkää, mutta vuosi oli 98. Mä olin siinä 8-9, kun mä sain mun ekan puhelimen. Taas oli itse asiassa 99 ja mä olin 9, kun mä sain ekan kännykkä. Ja se oli joku semmonen Ericssonin rupu, mikä pystyi vastaanottaa viestejä, mutta sille ei voinut lähettää viestejä, mikä oli sinänsä aika antikliimaksista, että joku lähetti sulle tekstarin, niin sä et pystynyt vastaamaan siihen, vaan sinne piti sitten soittaa. Mut joo, sitä mulla ei valitettavasti ole, mutta mulla on yksi maailman parhaimmista puhelimista all time. Nokia 6110. Älyttömän hienoilla kuorilla, mitkä on ostettu Tuurin kyläkaupasta, Veljekset Keskinen. Siellä oltiin pyörimässä näin upeat kuoret ja pitihän se heti sitten tämmöstä kinua vanhemmilta, että mä haluan mun 6110 tommoset kuoret. Tää on yksinkertaisesti yksi parhaimmista puhelimista ikinä. Kuvitelkaa aika, milloin antennikin oli ulkoinen. Tommonen stönkä. Ja kelatkaa minkä kokoinen mööpeli tääkin on. Tääkin oli taskussa, niin sinne ei paljon mitään muuta enää mahtunut sen jälkeen. Mut silti, ihan parasta ikinä. Matopeliennätykset oli, mä en edes muista mitkä oli, mutta kovat oli. Ja oikeastaan ainut huono puoli tässä oli se, että kun tässä on tämmönen ulkoinen aika iso akku. Ja tää menee semmoisen löysäksi, että se koko ajan vähän liikkuu, niin se aika usein tää kännykkä sammuu, kun tää akku liikkuu taskussa. Joten siihenkin keksittiin niksi, että tässä on tämmöstä vapaata tilaa aika paljon. Niin tähän ei tarvinnut laittaa kuin yksi pitkävetolappu.
mikä oli mennyt pieleen, taittu sen pari kertaa, laittu tohon ton kännykän ja akun väliin. Ja akku oli niin jämäkästi paikoilla, eikä enää sammunut taskuun. Kaiken näköisiä temppuja sitä kyllä keksittiin näille, ja tää on parasta. Tää itse asiassa tää puhelin toimis vielä tänäkin päivänä, mutta tää ei taida olla joku 200-puhelin, vaan mitä nyt nykyään tarvii ollakaan jotain systeemejä, että tällä ei pystyisi käyttämään, mutta muuten tää on siellä toimintakykyinen. Mä sitten ostin uuden puhelimen, tää siirtyi faijalle sen jälkeen, koska siellä oli huonompi puhelin kuin tää, ja otti tän käyttöön, ja hän käytti tätä aika pitkään, kunnes sitten pakon anelemana joutui ostamaan uuden puhelimen. Tää todellakin toimii vielä, tässä ei ollut ikinä ainut takavika, tää ei ollut koskaan huollossa. Tää on ehdottomasti yksi parhaimpia puhelimia, mitä mulla on koskaan ollut, ja mä varmaan tänäkin päivänä käyttäisin tätä, mikäli tää vaan niinku tätä pystyisi käyttämään. Toimisi ihan hyvin. Tällä ei pystyisi tietenkään mitään Facebookiin lukemaan tai lähettää Instagramiin kuvia, mutta muutenhan tää on ihan täydellinen. Tekstarit toimii, 160 merkkiä, kuvitelkaa, ei yhtään enempää. Ja soitto-ominaisuudet toimii. Tästä ei luovuta ikinä. Tää on jotain niin päräyttävää eeppistä shibautusta. Mut joo, hei, tässä oli meikäläisen muiston valtatie tällä kertaa. Mä en nyt viittinyt kovin paljon vääntää mitään kamaa kasaan ihan siltä varalta, että jos mä teen näitä joskus myöhemmin uudestaan, niin multa löytyy vielä materiaalia seuraavillekin muistojen valtatiejaksoille. Siellä se pesukone vaan huutaa, sillä on vielä pikkusen aikaa, pesuaikaa todennäköisesti jäljellä. Ja meikäläinen pääsee sitten himaan kuvailemaan vähän pelivideoita tonne mun Nesretku-kanavalle. Mä oon nyt taas pitkästä aikaa löytänyt semmosen rakkauden videopelaamisiin. Ja se johtuu oikeastaan, kun meillä oli toi miitti, niin siellä kun tuli paukuteltua muutama peli läpi ja se oli muutenkin semmonen tosi siisti fiilis, niin mulla on vähän niinku palannut semmonen tietynlainen rakkaus. Mä en oo niinku tautisen pitkään aikaan pelannut silleen huvikseni, että laitanpa vaan jonkun pelin päälle ja pelaile huvikseni. Ja nyt taas lähiaikoina mä oon tehnyt sitä, että on tullut pelailtua, kun tulee himaa ja on silleen, että mitä hän tekisi, toi vois laittaa vaikka jonkun videopelin pyörimään. Ja se on myös antanut hirveästi uutta potkua tehdä videoita, kaiken näköisiä pelivideoita mun kanavalle. Et mä en nyt aio pysytellä siinä, että mä teen vaan pelkästään Nesretku peliarvosteluja, vaan mä teen kaiken näköisiä videoita sinne. Ja mulla on ihan tautisen hyvä fiilis siitä. Nesretku 2.0. Mut joo, eiköhän tämänkertainen vlogautus ollut tässä. Meikäläinen on itse kesälomalla nyt ihan maailman huikeinta. Mä sain jo nyt niinku, tai periaatteessa mun kesäloma alkaa vasta niinku maanantaina, nyt on sunnuntai. Mikä päivä nyt on? Sunnuntaiksi nyt on. Eli periaatteessa huomenna alkaa niinku mun kesäloma. Mä oon jo päivistä ihan sekaisin. Mä heräsin tänään joskus yhden aikaa, mä oon saanut mun unirytmini on parissa päivässä ihan päin helvettiä. Mut ei se mitään, sehän sitä lomaa just onkin, kun ei tarvi stressaa kellosta yhtään. Et ihan sama, että mihin aikaan sitä valvoo, että alkaako sitä joskus 6 aikaa aamulla nukkumaan, herää joskus 2 aikaan päivällä. Kun on lomaa, niin aivan se ja sama. Mut joo, me Nallukan kanssa vilkutetaan teille moi moi ja nähdään taas jossain ensi vlogin merkeissä kenties mahdollisesti. Mutta meikäläinen on Pete ja me nähdään taas silloin ensi vlogin merkeissä jotain semmoista. Soitan pikaisen puhelun. Moi, joo, katellaan. Yes. Tyhmin lopetus.